Tervetuloa sitten seuraamaan jaksoa Shibojen rotumääritelmästä. Eli käydään FCI:n rotumääritelmä läpi, vähän otetaan jotain kommentteja tuolta Nippon puolelta. Ja sitten viitataan myös tänne Shibojen jalostuksen tavoiteohjelmaan. Siellä on vähän jotain juttuja avattu sillä tarkemmin. Yes, eli linkki tähän rotumääritelmään löytyy tutusti kuvauksesta. Sieltä voi lukea vähän tarkemmin näitä juttuja vielä. Ja Shibahan kuuluu FCI-vitosryhmään, eli se tarkoittaa pystykorvia, alkukantaisia rotuja ja vielä alaryhmä vitonen, eli aasialaiset pystykorvat ja niiden sukulaisrodut. Jep. Ja tosiaan me mainittiinkin jo se Nippo. Eli tästä voi siis päätellä, että Shiban alkuperämaa on Japani. Sen alkuperäinen tarkoitus on ollut lintujen ja pienriistan metsästäminen. Ja se myös näkyy luonteessa vähän vielä ja käyttäytymisessä kyllä nykyäänkin. Mm-hmm. Mutta tänä päivänä Shiba on myös seurakoira. Shiban historia ihan lyhyesti, eli Shiba tosiaan Japanista lähtöisin ja se on peräisin jo esihistoriallisilta ajoilta, eli kyseessä on oikeasti alkukantainen rotu. Ja Shiba sanana tarkoittaa alun perin jotakin pienikokoista, eli pientä koiraa. Rodun kotiseutu on Japaninmereen rajoittuva vuoristoalue, missä sitä käytettiin pienriistan ja lintujen metsästykseen. Ja rotutyypissä esiintyy jonkin verran alueellisia vaihteluja myöskin. Viime vuosisadan vaihteessa Shibaa ristetettiin laajasti englantilaisten lintukoirien kanssa, koska metsästys oli silloin oikeasti aika suosittu urheilulaji myös Japanissa. Ja Shiba-rotuna ajautuu näiden roturisteyksien takia aika harvalukuiseen tilaan. Sitten noin vuonna 1928 maassa huolestuttiin rodun säilymisestä ja harvalukuisten puhtaiden verilinjojen vaaliminen alkoi toden teolla. Rotumääritelmä laadittiin lopulta sitten vuonna 1934 ja vuonna 1937 julistettiin Shiba sitten kansallisaarteeksi. Ja siitä lähtien rotua on jalostettu ja kehitetty nykyään tunnettuun muotoonsa. Nippon mukaan myös toisen maailmansodan aikana valitettavasti vielä monia japanilaisia koiria uhrattiin ja rodun vaaliminen ei edistynyt. Yleisvaikutelmaltaan Shiba on pienikokoinen, tasapainoinen ja hyväluustoinen koira, jolla on hyvin kehittyneet lihakset ja voimakas rakenne. Liikunta on nopeaa, vapaata ja kaunista. Japanilaisessa rotumääritelmässä liikkeitä kuvataan kimmoisiksi, joustaviksi ja sitkeiksi. Ja sitten säkäkorkeuden suhde rungon pituuteen on 10 suhteessa 11, eli hyvänä ohjenuorana on, että Shiba on hivenen pidempi rungon pituudelta kuin se säkäkorkeus on. Etenkin sitten siellä Nippon määritelmän puolella nartuille mainitaan hieman pidempi runko. Ja siellä painotetaan myös sitä, että rungon tulee olla hyvin tasapainossa, lihaksien ja jänteiden hyvin kehittyneet. Rotumääritelmässä luonne on katettu ytimekkäästi. Eli siellä on uskollinen, innokas ja erittäin tarkkaavainen. Japanilaiset arvostaa koirassa sellaista hillittyä arvokkuutta, hyvän tahtoisuutta, joka ilmenee tottelevaisuutena ja uskollisuutena ja vaatimatonta jollain tapaa ehkä viatonta olemusta. Tähän liittyen osa teistä ehkä onkin kuullut jo japanilaiset sanat, joita usein käytetään, kun puhutaan Shiban ideaalista olemuksesta. Referoidaan tähän luonteeseen liittyen kuitenkin vielä tätä Shibojen jalostuksen tavoiteohjelmaa, pieni pätkä, jossa kerrottiin, että Shiban tarkkaavaisuuden se voi mennä joskus vähän ylettymään valppauden puolelle. Eli jolloin Shiba voi riehaantua pienemmästäkin ärsykkeestä ja osoittaa pelokkuutta. Tällainen hermostuneisuus on japanilaisten mukaan pahin mahdollinen virhe luonteessa. Sitten aletaan käydä näitä eri osia Shibasta läpi. Eli ensimmäisenä käsitellään pää. Otsan siis tulisi olla leveä, otsapenkereen selvästi erottuva vähäisellä otsaurteilla. Kirsun tulisi olla musta, kuono semmoinen suhteellisen tai kohtuullisen paksu ja kuonon selkä suora ja sitten huulien pitäisi olla tiiviit. Nippon puolella mainitaan tarkennuksena vielä, että suhteellisen paksussa kuonossa huulissa ei saisi olla yhtään sitä löysyyttä ja ne kireentyneenä olisi suora viiva. Ja hampaiden tulee olla vahvat ja purenta on silloin leikkaava.
Ja siellä ollaan tosiaan Nippon puolella vähän tarkempia vielä niistä hampaista, että niitä täytyisi olla se 42 ja sitten niiden pitää olla hyvin kehittyneet ja että vajavaiset hampaat tai pilkut kielessä ei olisi toivottavia. Posket tulisi sipalolla hyvin kehittyneet. Silmät ovat kolmion muotoiset, mutta ei kuitenkaan liian pienet, väriltään tummanruskeat. Silmät ovat hieman semmoiset vinoasentoiset. Nippon määritelmässä silmien osalta mainitaan myös, että mustat tai kalpeat värit iiriksessä ei ole toivottavia, eli tummanruskea on se ideaali. Ja sitten korvat olisi suhteellisen pienet ja kans kolmion muotoiset, hieman eteenpäin kallistuneet ja tanakasti pystyssä. Nippon tarkennuksia korviin on, että niiden tulisi olla harmoniassa pään kanssa ja korvien sisälinjo tulisi olla suora ja ulkolinjo hiukan pyöristetty ja sitten tämä muodostaa sen semmoisen epäsäännöllisen kolmion. Päähän liittyen voisi ottaa pätkä sipojen jalostuksen tavoiteohjelmasta vetämään tämän osion yhteen. Eli mistä koostuu se sipan itämainen ilme. Silmien ja korvien muoto sekä asento ovat oleellisia oikean ilmeen kannalta. Sipan itämaisuutta ilmentävät suhteellisen pienet ja viistosti asettuneet tummat silmät, jotka ovat paremminkin kolmiomalliset kuin pyöreät. Korvien tulee olla ehdottomasti pystyt, hieman eteenpäin kallistuvat ja kooltaan sopusoinnussa koiran pään kanssa. Liian lähekkäin tai liian kauaksi pään sivulle asettuneet korvat eivät ole suotavat. Sipalla tulee olla myös hyvin kehittyneet pyöreät posket. Eli se ilme on 3 asian summa. Silmät, korvat ja posket, jotka on harmoniassa keskenään. Sitten kaulasta. Kaula saa olla paksu ja vahva, päähän ja koko runkoon nähden sopusuhtainen. Sitten selkä saisi olla vaakasuora ja vahva, lanne leveä ja lihaksikas. Ja Nippon puolella mainitaan, että liikkeessä ei olisi toivottavaa, että se lanne heiluu sivulle tai ylös ja alas, kun kävelee. Ja sitten rintakehän tulisi olla syvä, kylkiluut sillä on kohtuullisesti kaareutuneet ja alalinja ja vatsa niin vatsaviivan hieman kohoava. Hännässä saisi olla että se on korkealle kiinnittynyt, paksu ja asennoltaan sellainen terhakasti kiertynyt tai sellainen sirppimuotoinen. Ojennettuna hännän kärki tulisi ulottua lähes kintereisiin saakka. Tässä seuraavassa kuvassa näkyy erilaisia häntätyyppejä, joita sipoilla tavataan. Eli näistä nuo 2 ylintä on ne toivotuimmat mallit. Ja sitten eturaajoissa niin yleisvaikutelma pitäisi olla sellainen, että kun niitä katsoo edestä, ne olisi suorat. Ja sitten lavat taas on kohtuullisen viistot ja olkavarsissa pitäisi olla kohtuullinen lapaluu ja olkavarren välinen kulmaus. Kyynärpäät on rungon myötäiset, eli ei ulospäin tai sillain kapeasti. Ja sitten välikämmenet hieman viistot. Ja sitten varpaat pitäisi olla tiiviisti yhdessä ja selvästi kaareutuneet ja päkiöiden paksut ja joustavat ja kynnet on kovat ja mieluiten tummat. Takajaloista taas, että reidet ja sääret olisi hyvin kehittyneet, kintereet paksut ja tiiviit. Takakäpälät saisi olla niissäkin yhdessä olevat varpaat, selvästi kaartuneet, päkiät paksut ja joustavat. Kynnet kovat ja mieluisesti ne saisi olla tummat. Takajalkojen liikkeet saisi olla keveät ja reippaat. Tai ylipäätänsä liikkeet. Ylipäätänsä liikkeet, niin. Ja sitten, kuten näkyy, niin peitinkarvan pitäisi olla sellaista karheaa ja sitten suora. Aluskarva on sellaista pehmeää ja tiheää. Hännässä karvapeite on vähän pitkähkömpää ja harottavaa. Ja väreissä sitten sivuilla löytyy sellaisia kuin punainen, musta, punaruskein tännärkein, seesami, musta seesami ja punainen seesami. Eli se seesamivärin määrittely menee niin, että seesamiksi sanotaan sellaista, missä on mustien, punaisten ja valkoisten karvojen määrässä tasainen yhdistelmä. Ja sitten musta seesamissa on enemmän mustia kuin valkoisia karvoja. Ja punaisessa seesamissa pohjaväri on punainen ja seassa on mustia karvoja. Ja näissähän on omat geeninsä, millä nämä myös määritellään. Ja kaikissa näissä yllämainituissa väreissä tulee olla urajiro-kuvia, eli vaaleita karvaa siinä kuonon sivuilla, poskissa,
leuan ja kaulan alapuolella, rinnassa, vatsassa, hännän alapuolella ja raajojen sisäpuolella tai sivuilla. Tässä oli joitakin kuvia eri väreistä sipoilla. Syynetään näihin jossain kohtaa vähän paremmin myöhemmin erillisissä jaksoissa, missä käydään sitten ihan sipojen värigenetiikkaa ja tämmöistä asioita läpi ja minkälaisia esimerkiksi ilmiasuja sitten sipoilla on. Koko luokka sekä korkeus uroksilla on se 39,5 ja nartuilla 36,5 senttiä. Näistä vaihtelu saa olla 1,5 senttiä suuntaan tai toiseen. Eli esimerkiksi uroksilla maksimi on se sitten 41 senttiä vapautirallaan. Ja sitten nippossa on sitten ihan painotkin merkattu näihin toivottuihin listoihin. Eli siellä saisi olla uros semmoinen 9-11 kiloa ja narttu 7-9 kiloa. Niin. Ja sitten tosiaan rotumääritelmässä ei ole tarkennusta siitä, mitä sukupuolileima meinaa. Eli se on vaan mainittu, että puutteellinen sellainen on virhe. Tässä me nyt kuitenkin kuvien muodossa havainnollistetaan asiaa. Eli kuten Nippon rotumääritelmän puolella todetaan, tulee yleisvaikutelman antaa nartuista narttumainen kuva ja uroksista urosmainen. Ja tätä pidetään erittäin tärkeänä. Eli mennään näin rotumääritelmän läpikäynnin lopuksi vielä virheisiin. Kaikki poikkeamat edellä mainitusta kohdista luetaan virheeksi suhteutettuna virheen vakavuuteen ja sen vaikutukseen koiran terveyteen ja hyvinvointiin. Virheenä pidetään puutteellista sukupuolileimaa, lievää ylä- tai alapurentaa, useiden hampaiden puuttumista, arkuutta ja kirjava väritys. Hylkävä virhe on vihaisuus tai liiallinen arkuus, selvästi epänormaali rakenne tai käyttäytyminen, voimakas ylä- tai alapurenta, muut kuin pystyt korvat sekä riippuva tai lyhyt häntä. Huomioidaan, että uroksilla tulee olla myös normaalisti kehittynyttä 2 kivestä täysin laskeutuneena kivespussiin ja jalostuksen tulee käyttää vain toiminnallisesti ja kliinisesti terveitä ja rakenteeltaan rodunomaisia koiria. Hei, kiitos kun olet katsonut jo tähän saakka. Ajateltiin näin bonarina vielä tässä kohtaa käydä läpi sipoille luotua ulkomuodon ihanneprofiilia. Eli siis siinä arvioidaan sipasta yli 70 kohtaa. Ja tämä on siis tämä ihanneprofiili luotu sitä varten, että voisi tehdä virallisia jalostustarkastuksia. Ja tämä meidän ihanneprofiili on otettu Suomessa käyttöön vuonna 2021 maaliskuussa. Jes, eli ensimmäinen tämmöinen tarkastus sipoille järjestettiinkin samoin aikoihin, eli koronan aikana, mikä oikeasti oli todella hyödyllistä näille, ketkä halusi jalostuskäyttöä suunnitella omille sipoillensa, mutta ei ole päässyt osallistumaan näyttelyihin, niin saa sitten kula-arviota omasta sipastaan jalostuksissa, jalostusajatusta silmällä pitäen. Sipan ihanneprofiilien luonteen osalta ei ole vielä lanseerattu yhdistyksen toimesta samalla tavalla kuin ulkomuodon suhteen on tehty, mutta tutkaillaan läpi tämä ulkomuotoversio ainakin tästä näin. Joo, eli tosiaan siis nämä osiot arvostellaan suhteessa rotumääritelmään lukuun ottamatta tähdellä merkittyjä kohtia, joissa kuvataan koiraa yleensä. Eli sarakkeiden värikoodeja tulkitaan niin, ja värikoodit ja kirjaimet siis meinaa sitä, että kun siellä vihreällä I, se on ihanne. Sitten kun on sinisellä N, niin se on semmoinen neutraali ja hyväksyttävä. Sitten kun on keltaisella E, se on ei-toivottava. Ja sitten jos on punaisella H, niin sitten on hylätty. Joo, no niin, eli täällä on siis ensimmäiset, niin yleinen voimakkuus, niin täältä näkyy selkeästi, että tuo keskivahva olisi se ideaali. Ja sitten siinä on ympärillä nämä hyväksyttävät. Sukupuolileima tosiaan pitäisi olla selvä. Ja sitten rungon mittasuhteessa toivotaan suorakaiteen mallista. Luuston pitäisi olla keskivahva. Ja huulipigmentti tosiaankin kauttaaltaan pigmentoitunut ja musta. Ja sitten kirsospigmentti myöskin kauttaaltaan pigmentoitunut ja musta. Kirson koko pitäisi olla normaalia siellä. Kirsuun kokoon sopivat avonaiset sieraimet. Purennasta toivotaan tätä leikkaavaa purentaa. Hampaat keskisuuret,
Pään yleisvaikutelma rodunomainen ja yhdensuuntaisesti kallo- ja kuonon linja. Ja posket tulee olla keskivahvat. Ja kallo-osan pitäisi olla hieman kaareva ja sitten otsapengero selvästi erottuva. Ja kuonon pituus suhteessa kallon osaan niin hieman lyhyempi ja kuonon leveys semmoinen keskileveä ja leukojen pitäisi olla tasapainossa toisiinsa nähden. Huulissa toivotaan tiiviitä ja kiinteitä ja silmät kolmionmuotoiset ja silmien koko on keskikokoista ja ne ei saa olla ulkonevat eikä liian syvällä tuolla päässä. Silmien väri olisi tummanruskea sekä silmäluomet suhteessa silmään tiiviit ja kiinteät. Ja sitten se luomien pigmentti myös pitäisi olla kauttaaltaan pigmentoitunut. Sitten se ilme pitäisi olla valpas ja tarkkaavainen. Korvalehdet tulisi olla paksut ja niiden malli semmoinen pystykorva. Pituus keskimittainen ja keskikokoinen ja sitten asento semmoinen eteenpäin kallistunut. Oikein kiinnittyneet tai taakse kiinnittyneet. Hengitys pitää olla vaivatonta tai äänetöntä. Kaulassa hyväksyttävää tai ihannetta on, että se on keskipitkä, lapoja kohti levenevä, paksu, lihaksikas. Ja kaulan asento liittyy sulavasti ylälinjaan. Rintakehän muoto soikea ja syvä ja rintakehän pituus keskipitkä. Eturinta tulisi olla vähäinen ja leveä ja lavat viistot. Olkavarret olisi keskipitkät ja etukulmaukset ihanteellisesti kohtuulliset. Kyynärpäät, rungonmyöntäiset. Ylälinja, rodulle tyypillinen ja suora. Selkä pitäisi olla kiinteä ja suora ja sen pituus keskipitkä. Lanne, semmoinen keskipitkä ja suora ja lihaksikas. Lantio tulisi olla normaali tai viisto, ihanneeltaan keskipitkä, keskileveä sekä lihaksikas. Häntä kaartuva, kieppirulla tai kierre, kuten niistä aikaisemmin kuvista nähtiin. Hännän asentona ylös kiinnittynyt ja eteenpäin selälle kaartuva. Hännän asento liikkeessä on selkälinjan yläpuolella ja hännän pituus keskipitkä ulottuu kintereeseen. Lisämainintana lähes kintereeseen. Sitten raajojen pituudesta niin kyynärpää puolivälissä säkäkorkeutta on ihanne. Näin matalaraajainen ja korkearaajainenkin menee siellä hyväksyttävässä. Eturaajat pitäisi olla suoralla kyynärvarrella. Raajojen luusta on sellaista pyöreää ja keskivahvaa. Ranteet normaalit, välikämmenet hieman viistot ja vahvat. Takaraajat seistessä pitäisi olla suorat. Kinnerkulman keskikorkea ja kohtuulliset kulmaukset. Ja polvikulman myöskin semmoinen kohtuullinen kulmaukseltaan. Käpälissä pyöreät ja kissankäpälämäiset ja kaarevat varpaat sekä tiiviit ja normaalin pituiset on se ihanne. Ja kynsissä värilliset, valkoiset tai normaalit on näitä ihanne kynsiä. Karvanlaadultaan suora ja karhea. Ja täällä oli näitä lisähuomioita laitettu, että käpälissä, että rodussa esiintyy varpasanomaliaa, eli tarkoittaa semmoista ei loppuun asti kehittynyttä tai tällaista vähän vajavaista. Tynkää. Niin, ja sitten suositaan tummia kynsiä, mutta että ne vaaleat on ihan yhtä sallittuja. Alrighty. Ja sitten karvan pituus pitäisi olla lyhyt. Ja sitten mainitaan, että rodussa on pitkäkarvaisuus pieni. Hapsut niukat. Karvan määrä pitäisi olla normaali, tiheä karvapeite ja kohtuullinen peitinkarva ja runsas pohjavilla. Nahka semmoinen keskivahva ja väreissä sitten rodunomainen. Ja maski täytyy olla, eli sipoilla siis meinataan sitä urajiroa, että se pitäisi olla kaikissa väreissä. Etuliikkeet tulisi olla yhdensuuntaisia ja takaliikkeet myöskin yhdensuuntaiset. Sivuliikkeet tasapainoiset ja kuntoluokitus normaali painoinen, lihaskunto kiinteä ja lihaksikas ja ulkomuodon kokonaiskuva sellainen erinomainen.
Ja viimeisenä osiona on sitten koiran käyttäytyminen ulkomuodon arvostelussa ja suhtautuminen tarkastajiin, niin siellä voi olla joko ystävällinen, rauhallinen, vähän eloisakin ja rodunomainen. Ehkä kengurupensaa saa olla. Joo, mutta jo ilmeisesti rodunomainen, eli semmoinen valpas ja tällainen, mutta ei saa olla vihainen tai pelokas ja sitten ei toivota myöskään vihaisuutta koirille. Ja väistäminen, eli pidättyväinen rotu voi olla sellainen väistävä, niin se on neutraaliksi merkitty. Kas näin, olipahan taas tykitystä. Tälläkin kertaa. Mutta seuraava jakso julkaistaan sitten taas tonne Vastuullinen sipanhankintasarjan puolella. Silloin aloitellaan sipojen jalostuksen tavoiteohjelman parissa. Yes. Kiitoksia, moi moi! Taas.